Se on ehkä työympäristönä mainettaan parempi kuitenkin, että ei riidellä siellä ihan koko ajan ja ihmiset käyttäytyy kasvotusten paljon paremmin kuin somessa. Musta tuntuu, että ehkä se ei ole se eduskuntaympäristö, tavallaan se toksisuus siinä se suurin ongelma. Kyllä sitä aina välillä on. Et ehkä enemmän niin kuin hallituksessa se työmäärä jo itsessään on oikeasti aika vaativa. Varsinkin viime kaudella, niin kuin, että oli myöskin tosi vaikeita asioita, että tavallaan semmoinen psyykkinen kuormitus siinä on myöskin aika suuri. Viime kaudella mentiin siellä kriisistä kriisiin, niin oli koko ajan semmoinen kriisimoodi päällä, että hälytys jotenkin tilaa, että nyt pitää tehdä jotain. Se on ehkä työympäristönä mainettaan parempi kuitenkin, että ei riidellä siellä ihan koko ajan ja ihmiset käyttäytyy kasvotusten paljon paremmin kuin somessa. Just tämä niin kuin vanha viisaus siitä, että asiat riitelee ihmiset, niin mitä enemmän niin kuin käydään tällaista henkilöön menevää kritiikkiä, että jotenkin kyseenalaistaa ihmisten tarkoitusperiä, käydään niin kuin ihmiseen kiinni, niin sitä enemmän se sitten menee siihen, että ihmiset riitelee eikä ne asiat.